Puilla lämmittäessä voit kerryttää säästöä jopa 30%, nimittäin ekologisella Energy Propellilla, joka saa lämpimän ilmavirran kiertämään koko tilassa. Tämä Kaarinassa käsityönä valmistettu propelli kierrättää lämmintä ilmavirtaa levittäen sen tasaisesti huonetilaan. Saunassakaan ei enää korvat pala eikä varpaat palele, kun ripustat Energy Propellin kiukaan päälle. Saunomisen jälkeen kuivuminenkin käy nopeammin, koska propelli jatkaa pyörimistä niin kauan kuin kiukaasta lämpöä nousee. Asennus on varsin yksinkertaista ja voit kiinnittää laitteen kattoon tai seinään. Paketista löytyy kaikki tarvikkeet ruuveineen päivineen. Kaunis alumiinin värinen propelli sopii kotiin kuin kotiin ja on myös loistava tuliainen vaikkapa mökkiviemisiksi. Halutessasi voit maalata propellin kuumuutta kestävällä maalilla ja nauttia sisustukseen sopivasta tasaisesta lämmöstä.